vaikka täällä jäällä on varmaan tämmönen 20-30 senttiä lunta ja on ollut paljon pakkasta, niin kumminkin siellä lumen alla on tämmöstä loskaa. Ja tää on ihan käytännössä tämmönen 5 sentin loskakerros ja ei kyllä uskois, mutta niin se vaan on. Joo. Jääkaruselli on hyvin tarkasti yleensä luonnonjäästä sahattu sylinterin muotoinen kappale. Ja pitää saada tarkasti, että sen saa pyörimään. Se on sekä tämmönen sahaustekninen, mittaustekninen että sisukkuushaaste, koska näähän yleensä menee tietenkin ihan älyttömän kokoisiksi nämä jääkarusellit. Tästä on tullut valtava kansainvälinen kilpailu, että kenellä on maailman suurin. Jääkarusellin ihan normimökkiläinen voi tehdä narulla, lapiolla ja moottorisahalla voi tehdä jääkarusellin. Tarvittava paksuus minimissään, että se on niinku silleen fiksua, niin joku 15 senttiä, 20 senttiä. Jääkaruselli pyörii valtavan helposti, jos se on hyvin sahattu. Elikkä tommosen 10 metriä halkasijalta oleva jääkaruselli, niin sitä pystyy liikuttamaan etusormella. Nyt voidaan selvää, että voidaanko me säästää sahausta ja samalla myöskin luontoa. Että tehdään pelkästään sinne tämmönen yksi ura, minkä pohjaa tullaan laittamaan räjähtävä lanka. Ja tää lanka räjähtäessään tekee riittävän kokoisen tämmösen uran, minkä sitten ansiosta tää koko jääkaruselli mahtuu pyörimään osumatta tänne ulkopuoliseen jäähän. No. Ai se on tuollainen välikerros välissä. Välikerros. Toinenkin välikerros. Oho, toi onkin mielenkiintoista tänne. Siis toi kyllä tulee vaikuttaa, että miten se... Paljon vaan pommia. Joo, niin kuten huomataan, niin ei ole semmoista teräsjäätä kyllä tää, että tää on aika tämmönen sohjoon puoleinen tää meidän jää ja tää koko meidän kerros. Tosta lähtee uusi jääkerros. Meillä on jäätä just laipan verran. Laipan verran jäätä, aika hyvä. Semmonen 72 senttiä taitaa olla. Tässä tekee tulee koko ajan uusia työvaiheita, kun tää loska jää menee tonne väliin. Yksi putsaa reittiä, toinen tommosella vielä teräskärjellä sitten pitää sen jään varmasti auki, kolmas sitten tulee perässä ja vasta panostaa. Ole hyvä. Noniin, sittenhän mennään. 3, 2, 1! Totuuden hetki, Paukku Jussi ja Janne, onko läpitte? Tämmönen lapio. Aivan loistavaa. Tosta näkyy. Se on se. Noin sun pitää kato tehdä. Tossa menee ei kun. Veikkaat aika lähellä reunaa seistää kyllä tässä. Tosta siis. Tää on metrille. Siis, tuo on vähintään metrille. Se on metrille. Nyt kysymys kuuluukin, että kuinka iso rengas me tehdään tai kuinka iso karuselli me tehdään. Niin, tässä on se ero nyt, mikä tuli vähän yllätyksenä. Onneksi toi on aika tämmöistä pientä möhnää, mutta jotta se pyörii, niin meidän pitää lapioida se pois sieltä. Sen takia ehdottaisin, että ei tehdä nyt tohon ihan 60-70 metriä halkasijalta olevaa, mutta ei kuitenkaan ihan 5 metristä, ettei tää nyt mene ihan semmoiseksi vauvakaruselliksi, että olisiko 30 metriä. Tietenkin olisi paras ollut se, että olisi niin paljon pommeja, että ne kaikki lentäisi pois. Kyllä, sitä on niin paljon, että siellä pitäisi olla melkein yksi saatana pötkö dynamiittia kiertää toi koko homma. Niin mä luulen, että... Ja mikä oli silloin railon leveys? 5 metriä. Niin no. Mä luulin, että täällä on tämmönen teräsjää. Joo, 30 senttiä teräsjää, tehdään siistiä saumaa, pistää sinne, mutta tänne kun saha upposti, mä oon silleen, että voi paska.
Otetaanko 2 sahalla? Voidaan ottaa. Tämähän nyt tää niinku uppoo tonne jään väliin tosi hienosti, koska tossa ei ole sitä loskaa niinku aikaisemmassa vedossa. Niin tää ura ei täyty koko ajan semmoista pienestä jääsilpusta ja loskapaskasta. Niin helpompi henkan työntää tätä metrilakua tonne koloon. Lauri äsken sanoi, että paljon nopeampaa ja parempi tää olisi tehdä noiden moottorisahojen kanssa. No eikä olehan tää nyt paljon parempi tehdä tämmöisellä räjähteiden kanssa nämä hommat, eikä millään pörisevillä ja äänekkäillä moottorisahoilla. Ei ole kumminkaan mitään sahamiehiä, mulla on pommia. Niin, sahajätkät on ihan erikseen. Niin. A few moments later. Henkka, se on viimeiset metrit menossa. On kyllä hauska. On kyllä vettäkin tässä lammen päälle taas kertynyt ja näiden kenkien kanssa voitte kuvitella, että paljonko mulla on vettä kengässä. Mitkä se röllivarpaat ne siellä on? Tää on tämmöstä pommihenkaan tämmöset Omat varpaat. omat varpaat ja kun on 2 tuntia nyt tuolla avannossa ja ihan pikkusin meinaa olla varpaat jäässä, mutta vaihtaa uudet termosukat katon, niin lämpö palaa. Okei, me ollaan valmiit. Se olisi sitten, oisko maailman ensimmäinen jääkaruselli räjähteiden kanssa. Kyllä. Räjäytetään! 3, 2, 1! Oli pirun hienon näköinen. Aika hieno oli! Hei, älä jätä roikkuu. Tohon käteen. Hei, ihan lytä. Otakas lapiotusta. Minä kauhean täytyy käydä urasta. On se! Ihan ilon. Puksaa kato peits vaan. Ei tiedä vaan, että mihin uskaltaa kato astua jalan kanssa. Hyppää koko tumman yli. No näitä kuva- ja herkkuja pitää hakea GoProa tuolta. Noniin. Saatana. Meni muuten siitä reippas läpi. Mennä sinne jollain tempolla. Ihan samalla tavalla. Ei vitsi. Paukko Jussi! Mitäs löysit? Mä oisin sanoa niin itseni. Joo. Ei vittu. Se on sitä avantouintia parhaimmillaan. Joo. Kato, tasku se. Noin. Puskee pimeä päälle
Nimittäin ollaan semmonen 3 tuntia tätä karusellin reunaa tässä putsattu. Ja kun tää räjähtävän langan vaikutus oli kuitenkin niin iso, niin tää on tämmöinen noin metrin leveä kaistale, mikä pitää putsata. Ja valtava operaatio. Kaikki muut paitsi Lauri on käynyt uimassa. Ja näköjään tuolla perämoottorilla niin ei lähde pyörimään tää meidän karuselli. Mitä veikkaat, lähteekö vielä pyörimään? Lähtee. Ei tää on iso karri. Siellä kotikatsomoissa on varmasti aivan jäätävän vaikeeta ymmärtää, kuinka paljon meillä oikeasti on sohjoa ja jäätä tuolla ja kuinka raskasta se on kauhoa pois. Nimittäin metrin railo, meillä on 30 metrin ympyrä ja aina kun otat sitä sohjoa ja jäätä, niin siinä tulee aina lapiollinen vettä mukana. Niin ollaan oikeasti, nyt peukut pystyy tälle videolle, nimittäin nyt ollaan kaikki annettu. Elikkä nyt siellä on tullut yön aikana semmonen 5 senttiä paksu jääkerros ja se muhju on muuttunut taas 9 jääköntiksi. Ja näin ollen me saadaan moottorisahalla tehtyä sisä- ja ulkokehä ja tehtyä semmosia lohkoja. Elikkä saadaan jäälauttona nostettu se eilinen muhju pois sieltä välistä ja toivotaan, että se lähtee nyt pyörimään. Tässä on välineet. Ensin räjähteitä, sitten moottorisahaa, vähän lisää moottorisahaa ja tällainen. Työskennellään ihan sairaasti, mutta erikseen ei anneta. Oli ihan hullu hyvä idea ottaa nämä tukkipiikit käyttöön. Aivan helvetin hyvä idea. Nyt tää etenee niinku. Tässähän on enää pieni lurpsaus enää jäljellä. Oi oi oi. Oi oi. Pelkästään tästä meidän tolkuttomasta työstä ollaan jo yläpeukut tälle videolle vähintään ansaittu. Annetaan tulla pois siitä välistä. Se oli viimeksi suorassa se tolppa, se lähti sen takia. Hei jes, tää liikkuu! Hei! Yes. Hei jes! Aika iloisesti, moottori päälle! No ei moottori päälle. Ei vitsit! Kyllä tää Antti, kato! Kyllä liikkuu! Nyt pyörimään. Menee niin pirun kovaa. Nyt se lähti pyörimään! Mä otan tätä tavaraa vielä pois välistä. Ei hirveen kaunis jäätä. Ei saa just hyvä vauhti. Aika kova menee. Tää menee pirun kovaa. Ruoka ja juoma maistuu aina paremmalta pyörivällä alustalla. Tässä on ihan tyytyväinen olo. Nostettiin tuolta varmaan semmonen 15-20 tonnia jäätä käsin pois, että saatiin jääkaruselli aikaiseksi. En suosittele räjähteillä jääkarusellin valmistamista. Ihan sika hyvä fiilis, tiedätkö? Jotenkin niin kuin, vaikka tämähän ei ole mitään muuta kuin pyörivä jää lauttaa, mutta silti tavallaan se niin kuin fiiliksenä, että tämmöisen voi valmistaa, niin se on huikea tunne. No ei voi olla kuin tyytyväinen ja mielessä. Tämmöisiä juttuja pitää elämässä tehdä. Tässä jäpi muistelemista, että vaikka se työlästä onkin, mutta se on vain pari päivää elämästä. Sitä vartenhan me eletään täällä.